Vaihdetaan maata, vaihdetaan maisemia. Numero 27 meillä olisi Tintistä kapteeni Haddock ja Tintti. Hyvä yleisö. Löysyttäkää hermojanne. Numerolla 29 meillä löytyy sarjasta Jutsupa. Jutsupata! Hei tädit ja sedät, Jutsupa tarvii haljaa. Eikö täällä ole mitään kivaa? Sanotaanko tässä kohtaa se sopu sijaa antaa vai joku muu tosi huono sananparsi? Lucky Star tulee uudestaan numerolla 30. Konata Izumitsuka Sahiraki. Lucky Star! Numerolla 31 tiensä taistelee rockitähteyden maailmankartalle. Pelistä Guitar Hero 3 Legends of Rock, Midori! Soita paranoid! Mansit, se on rock and roll. Ja meidän toinen, muistaakseni, Naruto Trio. 32, Hinata Hyuga, Ino Yamanaka, Sakura Haruno. Ja loppua kohden lähestytään. Numerolla 33 meiltä löytyy sarjasta Tokyo Mew Mew, Minto Aisama. Ja sitten 34 Kingdom Hearts 2, Axel ja Roxas. Vielä kerran. No niin,
Joo, hämyyn menitte yleisö. No ainakin kisaajat meni hämyyn, kun ihan turhaa hommaa tiedä mennä sinne istumaan. Täytyy takaisin tänne ryhmäkuvaan nyt. Näin on. Kyllä ne vaatii ryhmäkuvat olkaa siis sieltä. Uimat kuvaajat tuossa eturivissä opastavat teitä, teette juuri niin kuin he käskevät. Eli tehkää niin kuin he sanovat, ei niin kuin he tekevät. Suuremmat taakse ja pienemmät eteen, että saadaan kaikki mahtuun kuvaa. Tiivistäkää, tiivistäkää, tiivistäkää. Pienimmät vois mennä ihan polvilleen siihen muitten eteen, niin varmasti saadaan kaikki sitten mahtuu. Olette viireiden valojen niin välisenä alueelle. Vähän tästä siis pitää vielä tiivistää. Pienemmät voi mahtua eteen. Pikkusen vielä eteenpäin täälläkin päästä. Joo, sillä lailla lomittain. Vielä vähän, vielä vähän. Jos saanko vielä vähän eteenpäin pääsee sinne, niin voidaan voittaa tää peli. Vielä. Ja jos linkit vähän vielä sinne päin. Vähän vielä tiivistää. Vielä vaatii, vielä vaatii. Mitä? Okei, pikkasen vielä. Joku sijaan antaa. Sieni näkyy. Joo, tässä välissä varmaan pitää siis heidän pyynnöstä muistuttaa tosiaankin se, että tuomaristo voisi nyt haluta paeta, jos haluavat kokevat olevansa valmiita. Siellä on musta auto odottamassa. Maija ääni kyllä kuuluu täällä, mutta saatatte vielä ehtiä. Jos tilanne sitä vaatii, voitte toki tässä heitä katsellakin vielä, mutta se auto ei odota teitä ikuisesti. Katos nyt Mansi niin tätä yleisöä. Kato minkälainen siis, tuomarit saattoi paeta, mutta niin, kato, niin, värikästä sakki. Kyllä, näkyy ihan tänne takariville asti kaikki. Sattuisiko täällä olla ketään Lahdesta? Käsiä ylös. No niin, ei hätää, siihen on hyvä lääkitys tänä päivänä. Ihan Ootko muuten koskaan kuullut tämmöisestä sotavammuista? Mä en tiedä mitä tähän pitäisi vastata, että mä jää henkiin, mutta... Mulla ei sattunut tällä kertaa mikään Vietnamin sotavamma, mulle sattui cosplay-vaurio. Ahaa. Ja se eroaa Vietnamin sotavammasta miten? Siten kun mä ihan tiedän tahdon käydä rikoin jalkani ja kysyt, että mitä varten. Mä sanoin, että jotakin hahmoa varten. Ja mitä hahmoa? No ihan mitä vaan, mihin käy vähän isompi kaveri, jolla on jalka rikki. Kuulostaa sen reilulta. Mitäs meidän kuvaajat sanoo? Peukkua? Onko meidän... Niin ihmeeseen se yksi hippi meni. No en mä oikeastaan halua niitä välttämättä nähdä, mutta niin... Jos tässä otetaan sellainen klassinen paut 10 sekuntia vielä. Näyttikö Japsu peukkua? Japsu näytti peukkua, merkataan pöytäkirjaan. 5, 4, 3, 2, 1. Jaa, ei muuta takaisin istumaan sitten. Tuomaristo tosiaan tossa jo kerkesi pakenemaankin. Niin pääsi tapahtumaan ja koska me haluamme edistää heidän pakomatkaa, niin me tuotamme tässä pikkuisen tällaista traileriohjelmaa Finkinon avulla. Ja kaikkihan sitten muistaa, että